Morjesta taas. Kuten kuvasta näkyy, niin kävin varastosta hakemassa sukset ja laitoin Javvan paikalle. Kävin itse asiassa eilen vähän testaamassa tuolla ulkona ja yllättävän hauska oli kyllä ajella. Ja niin kun, vaikka on tuommoinen eturengas, niin se on niin tanakka noiden suksien kanssa ajella, että ei ollut mitään ongelmaa. Hauska oli kyllä. Tuossa on muutama pätkä siitä, miten se meni. Se oli aika lähellä nollaa, niin se oli yllättävän hyvä pito tuossa niin kuin lumessa, niin tuntui välillä, että loppuu teho kesken. Ja tehosta puheen ollen, niin tällä videolla testataan, onko kaikki hevoset tallessa. Isketään tuo dyno-asemi ja Java siihen ja katsotaan, jos sitä jollakin vaihteella ainakin saataisiin jotakin numeroita ulos. En tiedä vielä, miten se homma onnistuu. Tuollahan dynotettu vasta mopoja, niin se ei ole vielä hirveästi yli 50 tuo rullan vauhti niin kuin kasvanut, että alkaako se isommissa nopeuksissa sitten niin kuin miten paljon tärisemään ja päästäänkö sitä ylipäätänsä niin kovin vauhti pitäisi mennä. Pitää ottaa nuo sukset nyt pois, että saa siihen dynnoon tämän. Tässä muuten pikkusen joutui muokkaamaan toisen puolen kiinnikettä. Nämä tulee tuonne jalkatappien niin kuin runkkoihin semmoiset koukut ja sitten pyörän tuohon runkkoon tullut semmoinen hahlo ja läpipultilla kiristetään niin kuin runkotoloppaa vasten tuo keula. Nämä kun minun itse tekemät jalkatappirungot, niin se ei välttämättä ihan ole samanlainen kuin alkuperäinen. Ja tämäkin on vähän sen näköinen, että tämä on ottanut osumaan nämä sukset. Että pikkusen joutui niin kuin muokkaamaan. Mutta ei tullut sitten huomioitu, kun laitoin tuon puolen, niin nytpä ei takajarru toimikka, se ottaa siihen tähän suksien apurunkkoon kiinni. Mutta ei tuossa kyllä olisi paljon kerinyt jalkajarru käytelläkään, kun jalka on sillä suksen päällä aika leveä se asento, niin ei sieltä niin kuin hirmu nopeasti sitä jalkaa tuohon jarrulle oteta, että etujarrulla. Ja sitten oli kyllä rengaslukossa, että ei sinne hirmu äkkinäisiä jarrutuksia tullut tehty. Katsastusvideosta on mennyt jo joku kuukausi. Oli tarkoitus tehdä semmoinen syksyinen ajovideo, mutta meni vähän semmoiseksi kelien kyttämiseksi, että milloin itse sitten kerkesi. Eikä nyt ole semmoista hirmu hyvää kamerakaa tuohon niin semmoisen ajovideoon, niin se nyt jäi vielä kuvaamatta. Ajelin kyllä useamman 100 kilometriä tuossa syksyllä Javalla ees taas. Siinä jonkun kerran teki semmoisen pienen tempo, että niin kuin hyytyi aina niin kuin vähän matkan päästä ja sitten kun oottelin, niin taas toimi, niin sitten puhistin tuon kaasarin, niin siinä oli roska just tuossa, mistä kaasarin laitetaan letku, niin siinä niin sillä korjatui niin kuin se suurin ongelma. Mutta se silti niin kuin oli aina märkä tuo kaasarin alus, kun sitä kahtoi. Ja se vähän niin kuin tuntui, että se vähän käypi niin kuin huonosti. Ja sitten toinen, niin tämä suojaritillä, kun kiristetään tällä kaasarin yläosalla, tässä on tämä iso mutteri, niin sitä toisesta kaasarista oli kierteet mennyt, niin sen kun kiristit sille edes pikkusen, niin se tärinästä sitten hyppäs irti tuo yläosa ja tavallaan se kaasun säätökin vähän muuttui, koska se pikkusen se vajeripaikka niin kun liikkui siinä sitten sitä mukaan, niin se pikkusen niin sellaista pientä epämääräisyyttä oli tuossa ajossa. Niin nyt on vaihdettu toinen
kaasari, löysin tuolta vähän parempi kuntoisen kaasarirungon, niin vaihoin nuo kaikki suuttimet sun muut nyt tuohon ja lisäsin vielä sitten suodattimen. Nyt on niinku sen puolesta toiminut ihan ok. Pitempäänkin aikaa, jos jättää tyhjäkäynnille, niin ihan se nätisti niinku pyörii ja näin päin pois. Kilpihän tuli alun perin valkoinen ja hirveellä kiireellä sen tuohon sellaisella reikänauhalla vaan laitoin tuohon takalokariin, niin että siinä nyt on, että pääsee vaan ajamaan. Ja tilasin mustan kilven sitten samalla siellä. Siinä taisi mennä reilu viikko, kun se sitten tuli. Enkä pitänyt mitään kiirettä niin kuin sen asennuksen kanssa, kun oli vähän huonot kelit. Ja kuinka ollakaan vielä sitten siinä syksyllä tuli semmoinen nätti kuiva keli ja aurinko paistoi ja vähän oli vielä niin kuin lehtiä puissa, että se oikein semmoinen nätti maisema ja töistä kotti, että nyt kyllä lähden niin kuin Javala ajamaan, niin hyvä keli ja ai niin pitää se kilpi laittaa paikalle. No, otin kilven pois suojapussista ja että 2 pultilla, että se on nopea laitto, niin eipä ollutkaan. Siinä on ne kiinnitysreijät tuossa moottoripylän kilvessä, ne ei ole symmetriset. Se on toisessa laajassa niin kuin ulkoreunassa ja sitten on keskempänä toiset. Ja ne olikin eri päin siinä valkoisessa ja mustassa kilvessä. Ei sattunut se reikä niin tuohon reikäpanttaan sitä kilvestä. Ja vähän aikaa sinne niin mietin, että ruppeenko jotta uutta telinettä nyt miettimään, että mulla menee niin tähän, tämä keli menee nyt tässä niin tämän kilven takki niin pilalle, että ei mulla ole aika. Niin. Ei kun ylös alaisin kilpi kiinni ja pulttasi ja kun vaan tien päälle ajamatta. Kyllä se siinä välttää sen verran. Se on voinut joku kahdella vähän, että mikähän uudo tää on, kun kilpi on ylös alasin pyörän perässä. Jarrut vaihoin päikseen tuossa vasta, kun näissä on eri pituiset nämä vivut tuolla kilvessä, niin halusin eteen pitemmän vivun, että olisi vähän enemmän voimaa. Ja sitten takana kun on jalka, niin taas lyhyemmän, että se olisi vähän nopeampi liike, jos niin älytön tuo polkimen liikevara. Jalassa kuitenkin voimaa pitäisi olla sen verran, että se toimisi. Niin. Ja ostin yhdeltä rompepäiviltä olevinnan tähän käyväiset niin koko sen satulasetin taas rummun, mutta se ei ollutkaan ihan samanlainen, kun siinä olisi ollut hyvät niin palat, nuo jarrukengät. Niin ne nyt ei käynytkään, niin nyt on takana vielä vähän pintaa ja etuinen on semmoinen, mikä niin niitit johon kovaa. Niin. Tämä varmaan ihan uudet kengät osto ensi kesäksi tuonne eteen sitten. Siinä on vaan ongelma, kun ne on niin hyvin naittautunut ne jarrut siihen tappeihin, että niin saako yhdestä kilvestä ehjänä niin ne vanhat pois ja uudet tilalle. Mutta se pitää tuossa ennen kesää selvittää se. Pistetään tuo dyno johonkin tähän asemiin ja pyörä päälle, niin siinähän niitä pystyy sitten pysyy pystyssä siinä dynossa, niin ainakin tuo tappokytkin vielä fiksata ennen kuin otetaan tehot ulos. Nyt olisi java köytetty dynon päälle. Ei ollut ihan niin helppo kuin tunturi, kun jo tarakkaamista vetästä, mutta eikä se noilla 2 liinalla nyt riitä. Äsken nopeasti testasin vähän ykkösellä nyt, että se niin pysyy siinä suurin piirtein. Dyno on nyt asemissa. Komportti toimii. Ainoa mikä nyt pitää tehdä, niin tuo vaihevälit. Renkkaan halkaisijan tuohon laitoin, mutta vaiheväliä en tiedä. Minulla on tuolla kiinni, niin katsotaan nähtäisikö me tuolla tuo moottorin kierrosluvut, niin voitaisiin sitten vähän testata ja hakea se vaikka kolmosvaihteella tai kolmosvaihteella voisi ensin kokeilla huvikseen ja katsoa, että saataisiko me ne täsmämme. Ja sitten pitää tehdä tietysti tuo niin kuin veto ja sitten antaa sen hiljentty itseksi jään tuo kytkin pohjassa, että se saapi niin kuin laskettu sitten ne tehohäviöt tuosta renkkasta sun muusta.
Tää sitten on vähän tuo näyttökin, niin eihän tuo heilu niin perkeleesti. Kolmosvaihteelle nyt hain niin aika lähelle 5,9 on niin ratio. Et on se aika eri luokassa kuin noissa mopoissa, kun siinä oli edellisen mopon jäljiltä, niin oli se 18. Niin sille niin että aika kaukana kuitenkin. Nyt on 5,9 kolmosvaihteelle. Niin aika lähellä oli kierrokset nyt. Ottaa tuo kierrosjuttu pois, koska se sotkee rullan signaalia aika paljon, niin se ei ole tarkka. Mutta tähän pitää nyt keksiä jotakin, että tämä ei pysy paikallaan. Nyt ei tipaha ainakaan ennen. No niin, katsotaan mitä tapahtuu kolmosvaihteelle, että mihin asti uskalletaan väjätellä. Ensimmäinen veto, mitä nyt vähän tuosta, niin 6,4 hevosvoimaa ja 15 newtonia. ...8,4 ja 16. Tää on vielä yksi, sitten pitää antaa huilata. Ei kehto enempää kiusata kuin jo puolita tuossa. Mennä vähän kuumaksi kone. 7,715. Siinäpä se alkaa pikkuhiljaa niinku löytymään ilmeisesti. Lähdetään vähän alkaa jo täristämään kovemmissa vauhdissa tuo. Nyt ei ole nelosvaihteella vielä testattu, että olisiko siinä eroja. Nyt vähän vaikuttaa, että ei ole voimasavut, mitkä tällä leijalle. No jotta muuta. Tuossa on viimeisin veto, mutta vähän epäilyttää kyllä nyt tuo kierros, että onko se noin pienellä tuo kierrokset olevin 91 kilometriä tunnissa näyttäisi niinku tuo. Ja siellä olisi niinku 3,5 tonnin kohdalla olisi tuo, mutta katsotaan joku toinen. Tuossa on varmaan niinku paras mitään tällä hetkellä, eli 8,5 hevosvoimaa noin ja 16 newtonia.
Tuossa on niinku rullan vääntö 40 newtonnia. Kyllä se tuossa niinku kolmosvaihteella nyt näyttäisi olevan se 4300 kierrosta ja 8,5 ja 16 newton. Joo, enpä tiedä mitä tuohon sanoisi. Voisin tuon vielä kokeilla ehkä jossain välissä 2 ja vaikka 4, että näyttääkö se niinku miten eri tavoilla, mutta tuossa on 3 parhaat lukemat. Tuossa otin 2 vaihteella yhden nopeasti, niin vähän pienemmät tulokset. Näyttää, että kierroksia olisi vähän enemmän ollut, mutta katsotaan vielä saataisiko me tuo 4 tuonne joten niin haettu. Joo, eiköhän sitä selvinnyt nyt jo tarpeeksi. Tähän vähän jäähyy koneelle, että ei liikkua lämpimässä. Tässä joku puhalin hommata kyllä tähän dynnoon, niin voisi vähän rauhallisemman mieliaina tehdä. Joo, se oli 4 tuo viimeinen, että ei siltä alakerrokselta ihan niin vaan hyökkää. Kyllä se sitä kiipesi. Katsotaan mitä tuli. Vähän oli tuosta epämääräistä, niin 8,2 hevosvoimaa ja 15 newtonia. Ja siellä oli 100 oli niinku huiputtavalla, mitä se nyt tuossa äsken niin kuin kävi. Kyllä tuo luultavasti on aika lähelle totuutta. Et jos sillä se moottorissa pitäisi mitä 10,5, niin liekö vähän huonossa säädössä vai? Rengas on niin kuin pikkusen lämmin tuolla, että siitä voi jokunen 0,jotta hevosvoimaa mennä tuossa niin kuin hukkaan tuossa renkassakin. Se ilmeisesti on aika tarkka, niin kuin, tai pitää olla niin kuin kohtuukovat paineet renkassa, että se niin kuin ei hävitä sitä, niin en nyt kahtunut edes mitä tässä on. Luultavasti jotta parin pinta, että siinä se voi selittää niin kuin osan. Mutta on sillä, että kuitenkin nyt tuokki yli 8, niin kyllä tässä on ihan tyytyväinen, ei tässä kuuhun tarvitse mennäkään. Mutta varmasti olisi niin kuin, jos kaasari ruppesi vähän sietämään, niin suottaisi sitä pikkusen ehkä paremmin suohan. Ei se ihan ehkä niin terhaikalta kuulosta, mitä joissakin videoilla on nähnyt jonkun toisen vastaavan, niin kyllä ne ehkä kuulostaa vähän terhaikammin niin kuin ottavan kierrostakin, että voisi niin kuin säädelläkin ehkä suohan vähän lisää, mutta kun ei ole nyt suuttimia oikein, mitä ruveta leikkimään, niin se on vähän huono. Mutta ihan tyytyväinen pitää olla näihinkin. Vähän jää kaivelemaan, niin laitoin pikkusen, tai vähän enemmänkin ilmaa tuonne, siinä oli 1,8, olisiko ollut, nyt on 3 paaria takarenkkassa painetta. Siitä pitää tulla pikkusen. Neulaa nostin pikkusen, neulaa laskin, eli pikkusen laihemmalle. Kokeillaan 1 veto sille. Ja sitten mitä tässä niin kuin mietin, niin eihän me varmaan painanut kaassu edes pohjaan, kun eihän tää ole vasta kuin puolessa väliin tässä menossa. Vielä on tuon verran, niin kuin, tämä on niin naurettava tämä kaasukaava tässä vehkeessä, että emme saa tätä niin kuin nopeasti pian. Ei mulla ole tavallaan, niin kuin, ei ole luisti täysin auki.
Tuo on vähän hankala. Pitäisi melkein hommata kyllä se pikakaasukaava tähän. Tämä on niin naurettava tämä liike, mikä tässä on. Joo. Kokeillaan vielä yksi veto tähän illan kähmyyn ennen kuin lyvän nuo numerot nyt niin kuin taulun varmaksi. Nyt se sitten leippoo kiinnittää, sieltä tulee parempi jommin kummin. Taitaa olla kyllä laajalla nyt. Nostetaan takaisin tuon neulaan. Saisi yhden vedon nyt tulla, kun on renkkassa vähän enemmän ilmaa ja kokkelisi tuon kaasun avata nyt niin kuin pohjan. Olisi jo sekin jo jotain. Tässä on 5 pykälää tässä neulassa, niin pistetään tuohon keskelle. Tämmöistä tuntuu, että ei onko se ihan täynnä? Ei tää hana oikein anna bensaa, vai onko meiltä loppunut bensa? On sillä vielä bensaa. Ei tule bensaa. Tuo ei ole hyvä homma ollenkaan. Onko meillä niin vähissä bensa, että... No niin, varatankilta rupesi tulemaan perhana. Nyt tullaan huipputehot, kun on bensa. Kahdeksan 8,77 ja 16 oli. Kahdeksan 8,6, 17,5 oli nyt vääntö. Että se oli siinä. Nyt oli bensaa ja painetta takarenkkassa ja avasin kaasun kokonaan. Se on nyt siinä. 9,04 ja 17. Päästiin uudelle numerolle. Hehe. Ja silmiä kirvelillä perkele. Vähän jäi tuo ovi avamatta nyt. Vähän kyllä tekisi mieli kokeilla nyt sitä neuloa tuossa pykälän laihemmalle. Nyt kun tää tässä penkissä on, niin näkisi tavallaan, että muuttuuko se mihin suuntaan. Jos muuttuu paremmaksi, niin voisi kuvitella, että se ainakin, ei se liian laihalla kävisi. Taas vähän mennä
Kyllä taas vähän jo öljyä mennä pakoputkeen, kun savuttaa vähän eri tavalla tai penssyä. Joo. Kyllä sinä jotta kävi nyt. Joo, kyllä tässä jotakin taas nyt moottorille käyvän vähän. Haju on nimittäin aikamoinen ja savu. Kumminkin tuntui tuossa vielä niin kuin edellisen vedon aikana, että ei ollut mitään, mutta nyt kun uudestaan laittoi käyntiin, niin oli huonosti pyöriä. Ilmeisesti pitäisikö öljyä nyt tuonne moottoritilaan, tai onko sillä Stefan mennyt tai imassu jotenkin vai mikä ei käynyt, mutta aika tiukkaa öljyä, mitä tulee tuolta pakoputkesta. Varmasti on moottoriöljy imassut tältä Stefan läpi nyt. Siinä on jotta käyn. Joo, ei tuo tunnu niin helpottavan, niin ajattelin, että jos siellä olisi vähän päässyt, mutta ilmeisesti on jatkuva vuoto. Joo, eiköhän tämä video ollut tässä. Vähän pelkäsin tätä, mutta en kyllä toivonut. Luultavasti on mennyt tämän puolen Stefan. Siinä on nyt 2 Stefaa. Alunperin siinä on se labyrinttitiiviste, mutta nyt meillä on 2 niin kuin normaalia Stefaa siihen, niin se nyt luultavasti onnistuu avata tämä koppa ja ottaa tuosta kytkimen ja hilut pois ja ensio ketjuveto ja sitten jos saa laakerin irti siitä ja sen jälkeen ne on ne Stefat siellä, niin pystyisi ehkä avaamaan täältä ilman, että moottori ottaa pois. Eiköhän jätetä se ensi videolle. En nyt ihan tiedä, ruppeenko tätä nyt saman tien tässä popittamaan vai en. Pitäisi ruveta Volvoa hitsamaan tässä. Mutta saattaa se olla, että puran ainakin nyt kun se on tässä ja laitan osia tilauksia sen muuta, mutta tässä kesäksi on kunto. 9 hevosvoimaa ja vähän savuja. Siinä oli tämän tuotos. Jes, joku ensi kertaa. Moro.